No ja täällä ollaan taas ja nyt jatkuu jännä jakso Amazing Raceista. On nyt jo aika katsoa 8. jaksoa, jos en muista väärin, ja tiimit ovat tällä hetkellä Kolumbiassa, mutta mä luulen, että ne jatkaa matkaa jonnekin muualle. Otin teekupin, koska mulla on vielä vähän se kurkku kipeä, mutta ei se mitään. Halusin niin katsoa tätä jaksoa, niin mennään kattoo. 6 tiimiä siirtyi salsa-askelin Barranquillasta Karibianmeren rannalle Cartagenaan. Mä oon odotettu 3 etappia, että pääsis luontoon, niin ehkä tää on se hetki. Ensimmäisenä vastassa oli mangroven taimien toimitus puiden istuttajalle. Mua harmitti nyt tosi paljon viime jaksossa, että Jere ja Grade tippu, koska mä tykkäsin tosi paljon niistä. Joten saapa nähdä. Toivottavasti ei mikään mun suosikkitiimeistä tipu tällä kertaa. Ja ei ole ehkä mikään salaisuus, että nyt tällä hetkellä mä tsemppaan eniten Mimosaa ja Patia ja sit Ade ja Paulusta. Kerrankin noilla meni nopeasti semmoinen kulttuuritehtävä. Kannattaisiko me vaihtaa rooleja? Hanna, nyt meidän pitää laittaa ihan No ihanaa raukkaa. Saivat ihailla Cartagenan vanhaa kaupunkia valokuvaten patsaita. Ensimmäisenä etapin päätepisteelle saapuivat Elias ja Matias. Onneksi olkoon, te olette siellä yksin. Kyllä. Ja viimeisinä matolle astuivat Gracias ja Jeremy. Se valitettavasti Joo. tarkoittaa, että teidän kisa päättyy tähän. Kiitos, se on ihan... Tää oli odotettavissa. Oon kiitollinen siitä, että sä lähdit messiin tähän. Mun mielestä me oltiin se Dream Team niin kauan kuin se kantoi. No ja, okei. En ole itse ollut Kolumbiassa. Mä oon ollut Meksikossa ja Dominikanisessa tasavallassa. Joten Karibia on kyllä niin kuin mulle tosi sydänläheinen paikka. Niin jos ne lähtee nyt jonnekin Karibian saarelle, niin voi kauhea niin kuin ikävä sitä paikkaa. Ja nyt on tällä hetkellä marraskuu, pimeää, lunta on tullut, mutta se sulaa pois tällä hetkellä, joten nyt kun katsoo Amazing Racea, niin tulee vaan semmoinen fiilis, että minäkin halusin olla jossain lämpimässä paikassa. Joten mä muistutan, hei tuottajia vielä kerran, mä haluan mukaan. Mä voisin tulla vaikka ystävien kanssa ja meillä voisi olla niin kiva. Amazing Race Suomen 8. etappi käynnistyy Kolumbian pohjoisrannikolta Cartagenan historiallisesta kaupungista. Cartagena on tarjonnut aivan mielettömät puitteet, historiallisine rakennuksineen, upeine rantoineen ja elinvoimaisine kulttuureineen. Nyt mukana kisassa on enää 5 tiimiä ja Elias ja Matias aloittavat. Niin vähän jotenkin. Matkaa kohti Kolumbian pohjoista naapuria tutustumaan, mitä seikkailuja Panamalla on tarjottavaa. Kato! Kaiken tietämykseni Panamasta, Janoshin tarinasta on ihana Panama, jossa pikkukarhu fiilistelee Panaman unelmiemme maa. Niin se kun tuoksuu ihan banaanilta ja kaikki on taivaallista, niin mä lähden tältä pohjalta. Okei. Sano sun pysyä siellä top 3. Oikea juoksu. Sinne peräpäähän, muuten tulee äiti ikävä. Suunnatkaa kohti Kolumbian pohjoista naapuria ja tutustukaa mitä seikkailuja Panamalla on tarjottavana. Te tiedät Voi Panaman ihanaa. kanavan, Panaman paperit ja et Paulus on innoissaan. Toivonut koko ajan, että pääsit Panamalle. Niin, koska nehän puhuu keskenään siellä ennen kuin ne lähtee hihi. Amazing Race Suomen seuraava etappi Kolumbian jälkeen on Panama. Panama tunnetaan upeista pilvenpiirteistään, maailmankaupalle tärkeästä kanavastaan sekä tietenkin kansallisasusteestaan Panama-hatusta. Unohtamatta tietenkään sademetsiä ja valkoisia hiekkarantoja. Mielenkiintoiseen ja kulttuurisesti monipuoliseen maahan Amazing Race Suomi-tiimit suuntaavat seuraavaksi. Tuollahan on Reitti-info, tien 5. Ottakaa suunnaksi Taboga-saari. Seuraava vihine löytyy saaren nimikyltin luota. Yes, mennään. Taksi. Okei, ne menee pienelle saarelle. Okay. Express ferry. Yeah. You know? Aha, nyt tää haisee ihan bensalta tää auto. Tai joltain tähdenpätkältä. Totta. Hyvin mielenkiintoista.
sulla koskaan auto nähdä sut tärpetillä? Oho. Ottakaa suunnaksi. Tabuka-saari. Seuraava vihjeenne löytyy saaren nimikyltin luota. 100 USD reittirahaa. Hi, do you speak English? Poquito. We would need to go to the Taboga Express ferry. Mä en tiedä millä tahdilla nämä lautat menee. Ehkä me päädytään samaan. Aiku hyvä. Hyvä. No niin. Mies tulee ole vihanen, jos tykkää. Tässä Niin. saattaa tulla semmonen juttu, että täältä lähtee muuten lautta niinku 3 tunnin päästä. Se on se yksi niinku Siljalainen, johon me mennään kaikki. Niin, tää on tää niinku suuri tasausoperaatio. Tää on nyt suuri tasausoperaatio. Nyt kun maistuu ilmassa semmonen suuri tasausoperaatio. Okei, ne on kuitenkin hauskoja. Nyt sit sieltä 3, eli vähän lähdetään taas jahtaa niitä kärkisijoja. Kiva lähteä näin. Ehkä siinä ykkössijalla on vähän taas painetta jopa enemmän. Kokeillaan tätä nyt tällä kertaa. Joo. All right. Tossa taksi. Varo, varo. Taksi. Yes. We're from Finland. Yes, far. Yes, very Cold place. Nyt toivotaan, että taksi kestää, koska ainakaan niin hirveän lujaa tää ja ei tässä nyt saumaakaan mihinkään Joo. Ari Vataseen. Tää auto ei menisi katsastuksesta. Voi olla, että muutamasta kohdasta jäisi kiinni, eikä vaan nyt Joo. vetoa. Niin pitkään kun tää on nopeampaa kuin mun juokseminen, niin pysytään kyydissä. Nyt aletaan olla kyllä hilkulla, täytyy sanoa, että Oho, no nyt me ei enää mennäkään 30, vaan 10. mut 6 tonnissa on kierrokset. Oi. Ei, mua ärsyttäisi. Okei. Gracias. Hi. Two of you? Yeah. Ferry is leaving at 11, okay? 11. Please wait right here. When we are ready to go on board, we'll let you know. Okei. Thank you. And the ferry is somewhere here? Yes. Ferry. Perfetto. Hei, suoraan ovelle. No niin. Hola. Tätä vähän mietittiinkin, että Se on tuossa ulkona. Express check-in. Joo, näin siinä kävi. Kokoelma rastia. Kiva olla ekana siellä. 11 lähdetään, eli kaikki lähtee samalta viivalta. Wow. Aika menee nopeasti, kun on hyvää seuraa. Mä sekoitin, mutta siis kellohan tuli vasta 9. Kello on nyt joku 22 yli 9. Joo, eli Lea ja Kaarinakin ihan iisisti. No jos 11 mennään, niin easy. Mhm. Ai rahat? Yes. Ai dolsui. Dolsui. Seuraava vihjeenne löytyy saaren nimikyltin luota. Mitä? What? Ihan sikainen. Saarelle. Siinä on taksi. Hyvä, nyt mennään. Ihana vene. On se varmaan täällä. Yes. Joo, mulla on... Maksa sille ja... Joo. Mistä me ostetaan ne? Mistä me lunastetaan? Ei. Ei. Kato. Tjena! Tosta noin. Kato. Siitä niin. Ei pyöritä riittävästi. Yes. Hola. Ketä? Moista. Meneekö tää niinku nyt 11 tasaa tää kisan? kaiken. Joo. Me ettei joudu tyytyväinen tähän. Mut toi on kyllä niinku ihan reilua mielestäni, kun näin vähän tiimiä jäljellä. Se viimeinen sija on 5. sija, joka taas on ihan huikea sija. Niin se tavallaan ei tunnu viimeiseltä sieltä, koska siis on käsittämätöntä, että me ollaan täällä ylipäätään. Se on ihan, joo. Siellä on rahaakin. Ottakaa suunnaksi Taboga-saari ja sitten lähdetään tästä. Lähdetään tuonne. Joo. Are you free? Yes. Okei. Great. Me ollaan Panamassa. Mutta minä sentään kuitenkin luulin, että, tai siis pidin täysin mahdollisena, että me käännetään Helsinki-Vantaalta kotia jo. Niin siinä mielessä, että me ollaan Panamassa. Ollaan Panamassa. Mitä tuo?
Señor, muy bien. Gracias. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Kato. Kato. Hyvää huomenta, kaverit. Mitäs te täällä teette? Mikäs torikokousta täällä on? Ei oo koskaan ollut niin kiva nähdä teitä kaikkia täällä. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Okay. Oho. Thank you very much. Oi, Bye sorry. bye. Thank you. Nyt toivotaan, että oikea satama. Ei näytä siltä, Pitäisikö meidän mennä tohon luukulle? Pitäis varmaan. Hello. To Taboga Island? Yeah, where is it? Ferry Express. Where is it? Okay. We have to take a taxi. Okay. We have to walk there. Thank you. No niin. Taksi toi meidät väärään paikkaan. Ei. Express on se. Express Ferry. Älkää. No niin. Voi raukat. Hello. Can you take us to Taboga Express Ferry? Okay. Kauhea keli myös. Voi ei. Hola. You speak English? Yes. Is it okay if we just like look at the destination where we're going on your phone? Is it okay? Yeah. Just to see like the size of it and whatnot. How big is the island? You can walk the whole island, maybe. You can walk. Yeah, like 2 hours. Okay, but there are no cars, like no taxis. No. You only just walk there in the whole Ja, island. ihanaa. Okay. Tämä meidän lappu on ihan märkä. Mutta siitä saa selvä vielä. Siitä saa selvän vielä, pitää Meillä jotenkin. pitäisi olla oma laminointikone koko ajan tuolla rinkassa mukana. Kyllä. Tossa on Taboga Express tuolla. Hyvä. Missä lipputoimisto? Siinä! Etteikö te tullutkaan taksilla? Oi, me tultiin 2 taksilla. Oi, Alstraamaan. Me mentiin ensiksi väärään Lauttarantaan. Se on yllättävää, kun kaikki on täällä vielä. Miksi te olette täällä vielä? Tässä on vain yksi lautta. Tervetuloa jengi. Kiitos. Voi helvetti, se meillä on rahaa, me voidaan juoda kahvia. We got money. No totta. Nauttikaa nyt siitä. Koko jengi kasas. Keräännyttiin tänne lauttaterminaali äärelle, odotellaan lautta. Ei oikein muu voi. Mulla on vähän sellainen epätietoinen olo kyllä vähän nyt, että mitäs nyt on taas luvasta. Toivottavasti sää paranee vähän se, kun mennään saarelle kuitenkin, että saavat ihan nauttia siitä rantaelämästä. Ettei paatti lähde. Ai. Heti ovipaikan viety. Olisi pitänyt olla kärppänä. Hyvä päivä tulee. Kiva lähteä huvipuistoon jengin kanssa. Täällä pääsee varmaan kaikkiin laitteisiin. Voi Pate. Tultiin kaikki samaan satamaan ja erot pienenee. Kaikki oli vähän osannut aavistaa, että jossain vaiheessa näin käy. Se oli sitten tänään. Jep. Niin vähän porukkaa jäljellä, että koko ajan tuntuu, että joku puuttuu tai ei löydetä. Niin. Meillä on 5 paria enää jäljellä. Hullu. On kyllä. Nyt kaikkia voi tapahtua. Ihana pieni paikka. Niin söpö paikka. Tosias. Metti ihan innossaan vaan. Varmaan niiden piti niin kuin mennä siinä järjestyksessä hakee. Kiertotie heti. Kiertotie, niinpä tietysti. Kolikot vai köysi? Niillä ei ollut kiertotietä viime jaksossa. Panaman vanhimpia asuttuja saaria. Tämä sijaitsee Panaman lahdella Tyynemeren puolella 20 kilsaa Panaman kaupungista. Tämä oli aikanaan sijaintinsa puolesta hyvä tukikohta merirosvoille, jotka ryöstelivät espanjalaisia kauppalaivoja alueella. Sitten tästä on tullut suosittu päivärehtikohde ja täällä tiimit pääsevät suorittamaan kiertotietehtävää. Kolikot tehtävässä tiimin on ryhdyttävä merirosvoaarteen etsijöiksi. Toi on niin raskasta. Kolikot, ja kun he onnistuvat tässä, he saavat seuraavan vihjeen.
Köysitehtävässä tiimien tulee hilata köyden avulla raskas aarrearkku merestä ja vapauttaa se kaikista merirosvosolmuista saadakseen arkun sisältä paljastuvan aarteen haltuunsa. Ton mä kyllä tekisin. He saavat seuraavan vihjekirjeen. Missä me vedetään? Kyllä me vedetään. Köysi. Köysi. Toi on tommonen turhauttava ja toi on raskas. Niin. Riittääks meillä voima? Vetäkää arkku merestä ja paljastakaa. Joo, se on kiva. Tuossa ei joudu etsiä. Joo. Vedetään se. Mennään. No, niitä ei ole monta, pitää mennä nopeasti. Otetaan kulikot. Olisi kiva käydä toi nykimässä. Okei, mennään sille. Köysi. Sitten lähdetään, ennen kuin hän justiinsa. Joo. Okei, molemmat löytyy päärannalta. Main beach. Tuolla näkyy. Siinä onkin vasta kyltit. Köysi on tuolla oikein. Okei, tuolla on köysiä. Joo. Niitä on varmaan 3 köyttä tai jotain semmoista. Otetaan toi eka köysi. No niin, nyt saatiin hanskat. Niin, niitä on 3 köyttä. Jos toi lyhyempi oikeesti toi. No, nyt me vedettiin väärin. Mä ajattelin, että se on niinku pidemmällä meressä. Sellaisen sen saman pötteen naru. Vetäkää. Hyvin tulee. Eihän toi ollut raskasta. Tai, no jaa. Tossa, pääranta. Yes. Ei, no vetänyt jo se arkun, kato. Joo, ei oo paha. Ei oo paha. Mulla on ihan Nyt messissä. kun meillä on chanssi. Häh? Tää on kiinni. Voi. No mutta lukekaa kunnolla. No, ei se mitään. Voi ei. Sattuko suun? Joo, ei mitään. Nyt katsotaan. Ota, nyt katsotaan sun. Ihan jees. Ei oo mitään. Polvi ja nilkka. Ei polvessa oo mitäänkään. Okei. Ja nilkassa. Oho. Mennään. Okei. Onko se valmis? Joo. 5 kolikkoa. Täytyy muistaa, että Onko sulla joku hyvä taktiikka? ei oikein oo vielä. Lähdetään avaa tätä. Mä en päätä sanoa, että kaikki nää on, mutta oikeesti. Mä oon nyt ihan hyödymään löydä tästä päätä. Joo. Pari mikä uppari. 1 solmunpää löytyi täältä. Niin mä otan sen ja... Koitetaan eka löytää yksi, niin me sitten me luodaan just taktiikka, että me vähän tajutaan. Pullonkorkki. Pullonkorkki. No niin. Me ei tiedä siis lainkaan tätä syvyyttä. Joo, mä heitän tänne siihen ulkopuolelle tätä hiekkaa. Saaks sen tehdä? Ei ainakaan kielletty. Tää tuntuu niinku toiseksi ihan mahdottomalta, mutta... Terveisiä Gradelle, hiekkakakku mestarille. Joo, kyllä Grade ja Jere saa nyt nauraa. Ainakin noin muutavia tuo arkuilla, Joo. joten ei panikoiduta. Joo, mieti jos ne olisi siinä pinnassa, niin tähän olisi ihan naurettava helppo tehtävä. Jep. Väistä pois mun täältä. Älä! Sori. Sori. Nyt ne stressaa niin. Tää pitää vetää tästä kahvasta. Ja sit alta jostain. Faija on ollut partios aikanaan. Meripartio. 72-vuoden viikingana. 70-luku. Muistatko minne me viedään? Mä tykkään, kun ne puhuu vähän ruotsiakin keskenään. Lapsen. Noniin. The 5. Tai siis tuo. Okei, se on näin iso. Se on siis iso. Pistä se piiloon. Joo. Ai piilo. Ade. Joo. Ade. Yes. Nyt me tiedetään minkä näköisiä vitu kovalla. Hyvä. Niin, koska nyt se alkaa olla aika kunnon semmoinen kilpailu, että nyt ehkä ei voi auttaa toisiaan niin paljon kuten aikaisemmissa jaksoissa. Okei. Tsiikassa toi, mä avaan näitä solmuja. Täällä on tää. No nyt on kyllä solmut auki. Okei. Nyt ei voi tulla valitusta. Read the clue? Inside. No niin, mä luulen, että taas pitää koko paketti tuolla. Okei. Tuunne pitää viimeinen solmu, tää oli jäljellä. Ei sieltä ympäritä pois. Se helpottaa. Se on siinä. Tää siellä on pitkällä. Siellä on vielä toinen. Se vaan keeps on giving. Ei oo kovin iso. Onko siellä vielä naru? No kyllä siellä. Saisi vetosolmu.
Sitä kultaa. You need to read the clue. Meillä on toi köysi avattuna naruista kyllä. Tästä on avattu kaikki. Okei. Selvittäkää kaikki köydessä olevat solmut. Mä katsoin, että kaikki arkun päällä olevat solmut. Niin köysis, okei, just ne. Tarkoittaa varmaan myös tätä. Ei, täällä on yksi solmu. Täällä on yksi solmu välissä. Matias, eikö sä avannut kaikki, niin tultiin vastaan? Mä tulin vastaan, mutta mä en törmännyt siihen. No ei perhana. Miten mä luin, että kaikki arkun päällä olevat solmut? Nyt meillä on se kaikki siitä narusta. Sorry, you have to read carefully the clue. Okei. No sit se on sitä, meidän avata siitä toistakin narusta. Teore. Luetko sä? Okei, se pitää avasta, mä luen. Eli, mut noita vaan noita. Eli rupeeksä sä avaa sitä? Tämäkin? Jes. Ei saatana. Minkälainen kolikkotehtävä? Ei sillä, että olisi halunnut mennä kolikkotehtävällä. Nyt ei mietitä sitä. No, voi keskustella vaan. Hyvälle. Kannustavaa. Oi, tossa on niin lämmintä auringossa varmaan. Tälleenhän ne koirat kaivaa, tiedätkö? Älä. Mutta älä sä heitä pois. Oi. Oi. No niin, täällä! Ne on nyt ekana. Mitä noitia, ne on kyllä ihan uskomattomia. Wow. Jep. Thank you. Kiva. Oikein hyvä. Löydettiin ne. Joo, ja ei me löydetty, vaan tosiasiassa Leija löysi ne. Ja se johtuu Paljaan käden taktiikalla. Mulla oli hanskat kädessä hänellä paljaat. Sen takia ampaan jäätä tänne niskaan, koska hän on sankaritar tässä tehtävässä. Vie sulku. Kummalla pysyy langat käsissä? Näin mun ohjelma. Entä telikavinte hissun kissun vapula vissun nelin lot viipula vapula vot. Nyt te lähdet tästä pelistä pois. Puppa pelistä pois. Sä teet. Asia sinne. Toihan tietää, jos aloitat susta, niin se loppuu toisella. Värikäs nauha, jota pidetään usein ranteessa tai... Noi on niin hienoja. Mulla on ollut niin monta tommosia tehty koulussa. Seuraavassa tiesulkutehtävässä vaaditaan näppäriä, sormia ja lehmän hermoja. Toisen kilpailijan on nimittäin valmistettava esimerkin mukainen vininauha ja annettava se tuomarille. Sen jälkeen hän saa valmiita vininauhoja, jotka täytyy sitoa kaverin ranteeseen. Kun tehtävä on suoritettu, tiimi saa Punaheimoon kuuluvalta Margelisalta seuraavan vihjeen. Ja nyt pitää jotain Winnie-koju. Timoteo. Siellä on joku valmistunut toiselta puolelta. No se on. Ai. Sitä tekee elämässä vääriä valintoja ja sitten Oi, jos paikat muuttuu nyt täysin. Yhdellä vedolla koko solmu. Miten? Avaa se ylempi. Niin tää eka tää. Joo, tää. Joo. Joo, tää. Ihana ranta. Meidän kaarta meni kärkeen. Iso hatun nosto. Täällä on yksi. Hyvä. Meillä on jo 3. Tää on ihan kohta maalis. Joo. Tossa. Meillä on 1 Kato, keskellä puuttuu. Se on tolleen keskellä, koska ne reunat on harmaa. Huomatis, mä löysin yhden. Yksi jäljellä. Sulla on niin isot kourat, niin tää on hyvä tässä. Täällä, anne. Let's go. Yes! Kato. Ja nyt on toisena. Thank you so much. Thank you. What is happening in Panama? Tää on hyvä. Nyt taisi olla semmonen juttu, että noin niinku kaikista hätäisimmät, ketkä lähti kaikista nopeiten, niin joutuikin tähän vaikeammalle. Et ehkä tää kerrankin tää meidän rauha palkittiin, että me tultiin noitten köpöttelijöiden kanssa vikana ja nyt päästään. Team köpöttelijät. Kato, tiesulku. Tää on sulle. Tai sulle. Kummalla Kun pysyy langat kädessä. Oota, mietitään taas. Kummalla pysyy langat käsissä ilman muuta sinne. Valmistetaan tänne Panamaan ne Winnie-nauhat. Hyvä. Vamos. Okei, etsikää Timote on helminauha koju. Timoteo. Tadaa! Okei. Ne on samanlaiset. Ne on kaikki samanlaiset. Mä menen tähän tässä. Hyvä, se on mahtavaa. — 24, 26, 27. 3, 4, 5,
Hei, tää on sun mesta. Kato. Jes, ei tarvinnut harhailla. Hei, täältä me tullaan, toiset velhot! Tsemppii siis. Tsemppii tyypit. Tää on niin sun juttu. Jep. En halua häiritä, mutta haluaisin vaan sanoa, että Team Tössyttelijät on 1 ja 2 tässä vaiheessa kisaa. Niillä varmaan oma tuolla joku. Ei oo, me nähtiin ne tuolla. Me ollaan kärjessä. Te ootte 1, me ollaan 2. Mitä täällä tapahtuu? Joo, Team Tössyttelijät. Team Kävelijät. Puolaa. Sir. Oh, gracias. Thank you so much. Punaista. Nonni. Ja sulku. Kummalla pysyy langat käsissä? Perinteiset langat pysyy mulla, mutta... Ihanaa, kun niillä on nyt toi. Niin, sit se on kans mun, mitä sieltä sä oot? Varmaan verkkokalastusta. Otan tän. Aha, just näin. Valmista perinteinen panamalainen vininauha ja kierrossa parissa käsivarteen. Oikein meni. Kyllä vaan. Oikein meni. All right. Come on. Thank you. Nyt Metti ja Hanna on viimeisiä. Oho. Hyvä, että kaikki meni tänne, kaikki kärkitiimit, koska on luultavaa, että ne samat joukkueet pärjää paremmin jatkossakin. Näin se on. Olisi ikävämpää olla niiden takana, niin kuin, jotka ovat nyt kolikoille. Kyllä. Kummalla pysyvät langat käsissä? Kai se on mun vuoro. Se on sun vuoro. Mhm. Valmista perinteinen panamalainen vininauha ja kierrosi parisi käsivarteen. Ei pitäisi olla paha. Sä oot tarkka tyyppi. Musta tulee hirveä kilpailijahoukka. Pitäisikö mun kertoa, Kaarina? Etkö kerro mitään? En kerro mitään, no niin. Joo, sä et kerro yhtään ainutta salaisuutta kenellekään. En. Kyllä tiukka linja Jos te nyt. kerrotte, niin me kerrotaan jatkuvasti meille. Se tulee aina takas, mutta onneksi tää hoituu näin. Tule. Ainakin meillä on Ei tullut elämä mene ennen. noin. Meillä ainakin Ire ja Graden kanssa toimii hyvin se synergia. Ja sitten ne putos. Me uskotaan eri asiaa. Ja sitten ne putos. Mä kerron tän kyllä sitten, mutta mä en kerro tätä ihan Mä sain se jo itse, kiitos. Oho. Nyt on kyllä... Pari solmua, ei oo paljon. Joo, terveisiä vaan kotiin tuoreelle partiolaiselle. Yes. Hyps. Now you're last. You have never been that. Thank you. Aika hyvä fiilis. Tuossa on huono. Sulla on huono. Tuntuu, että me valittiin väärin taas. No joo. No mut sitten jos valittiin väärin, niin sitten... Mut hyvä, jos sulla on hyvä. Me tarvitaan toinen hyvällä fiiliksellä. Niin. Ei ollut mitään hyvää tässä tehtävässä. Mulla on kädet verillä ja helvetin raskas ja helvetin ärsyttävä. Ei aina voi onnistua. Tiesulku. Kummalla pysyy langat käsissä? Langat käsissä. Teet sä? No, jos ne onko sulla energiaa? Joo. Hyvä. Anna tekee. Valmistakaa perinteinen panamalainen viininauha ja kierrossa parisi käsivarteen. Hyvä. You can do this. All right. Niin suuttunut näköinen. Tän pitää mennä ykkösen läpi tai käsityömaikka äiti on vihainen. No niin. Ja se on muuten... Se pitäisi se kuminauhaosuuteen. Siinä on nyt vaan lankaa, sun täytyy katkaista se. Hetkinen, kuminauha. Näetkö, se on se paksu mies pitää saada. Ja se on semmoista rispautunutta siinä päässä. Katkaise siitä kohtaa. Mutta niin. Kun siinä on neula annettu sulle vai? On. Okei. Niin sen takia se oli. Nyt se meni yksi. Sun täytyy sit lanka sitoa siihen kuminauhaan. Et sä saa sitä kuminauhaa läpi siitä. Et sä saa kuminauhaa sit läpi, se on se lanka ihan tarkoitus. Ei oo kuminauhaa missään, on lankaa vain. No se paksu lanka. No, mutta sun täytyy paksu lanka saada siihen pieneen lankaan solmittua. Helppo istua vieressä ja sanoa vaan. Hyvä idea ottaa se irti. Luulen, että se on rispautunut. Kun tehty pieni taktinen virhe tossa, kun menin kuuntelemaan neuvonantajaa, niin vähän ikävästi ajattelematta itse mitä teen. Ja nyt mulla on ongelma, että mä sanon noita helmiä ton neulan avulla, mutta ei ne kyllä mene ilman, kun on pakko saada toi neula tähän käyttöön. Oi. Hanna. No. 4, 6, 8, 10, 12, 14. Sitten tee sillä, että
Laitat siihen neulaan ihan sikamonta. Älä vedä kerralla. Laske se määräksi. Ja sit laitat siihen neulaan tästä näin. Ihan sikamonta. Fiksua. Joo. Mimosa, tälleen saa välillä kun kouhii vaan, niin sieltä tulee niinku monta kerralla tavallaan. Niin se vähän nopeuttaa. Jumakauta! Niin. Ammattilainen. Kiitos Ade. Ammattilainen. Tää on niin pitkäjänteistä, et... Nyt on vähän tämmönen umpikuja fiilis. Saatko sä ton langan tosta läpi tosta paksusta? Tän neulan. Niin, tai neulasta ton. Mä vielä käyn eteen. Tää on tosi siron neula. Otetaanko aikasakkoja mennä eteenpäin? Jos me ei pystytä tekemään tätä tehtävää, niin se menee aina tehtävää. Sopii. Jos se nyt loppuu tähän, niin sit se oli vähän tyhmä, mutta... Hei mut dudes, no, voitte kyllä korjata sen. Kaarina droppasi äsken aika kryptisen, että ei kannata auttaa, että elämä ei toimi niin, että se ei tuu takaisin. Oikeesti? Okei. Noniin. The race is on. Me uskotaan vähän eri juttuun. Niin, mut pitää laittaa päälle. Lukekaa ohje. Mulla oli tullut yhteen kohtaan 3, missä piti olla 2. Mutta tässä taisi nyt tulla tämmönen asia, että tää on nyt mennyt saatana ihan sekaisin tää lanka. No niin, se menee lankaan. Teepä tonne uusi solmu siihen päähän, me saatiin yksi eka pallona lankaa nyt niin kuin 15 minuutin jälkeen. En tykkää tästä, että ne stressaa niin paljon kaikki tiimit. Ymmärrän, että on stressaantunut fiilis, mutta... Oho, mut lukekaa ohje, jumalauta. Jaha, okei. Eiks mennyt läpi? Meni. Nyt mä sidon tän. Hyvä, nyt mä sain sen langan auki, Kaarina. Hienoa, Lea. Mä otan toiseen kukaan. Noniin, nyt mennään näyttää. Näkiköhän heti, että siinä oli jotain väärin mukaan? Ihan sika. Unelmainen. Noin. Yes. Hola. Kerrankin iloinen. Mennään tekemään. Tässä on jännät paikat, kun tää meidän solmukohta täällä alkaa pettää. Joo, ja jos tulee virhe ja tää ei tule purkamaan, niin meillä ei ole mahdollisuutta oikeastaan saada sitä takaisin. Että... Joo. Se on kaikki tai ei mitään. Mutta mulla on täysmuuttuma, tiiäks? Hello. Hola. Yes, muy bien. Hyvä. Thank you. Mä en eittää. Koska solmu tulee sitten tänne loppuun. Toi menee tosta kerran ympäri ehkä. Noin. Se on varmasti samalla systeemillä joka kiekka. Joo. Ops, laitetaan noin vielä suoraan riviin tuolla. Nätisti. Siku hieno. Ja mielettömän hieno. Come on! Gracias. Kuten sanottu, game alkaa kovenee. Ne, jotka auttaa, niin niitä autetaan. Ja kyllä mä sanotaan, että karma on mieluummin ystävä kuin bitch. I believe in karma. Yes. Etsikää saarelta purjekala ja toimittakaa karibialaisen perusruoan ainekset. Riisit ja pavut Botin perheelle. Ehkä ne syö tän jälkeen jotain. Karibialainen keittiö on yhdistelmä eurooppalaisia, afrikkalaisia ja alkuperäiskansojen vaikutteita. Mausteiden ja yrttien ohella myös riisi ja pavut ovat keskeisessä roolissa. No ei varmaan. Tiimimme pääsivät tässä tehtävässä tutustumaan panamalaiseen ruokakulttuuriin, tai ainakin tavallaan. Heidän täytyy nimittäin kantaa säkilliset riisiä ja papuja paikalliselle perheelle, joka säkkejä vastaan antaa vihjeen seuraavan sijainnin. Kala. Siellä on semmonen iso ahvenen epä. Tossa on tämmönen kala. No joo. Yeah. Jos toi on purjekala, niin sitten tehdään Näin varmaan. Sitten tehdään valitus. Ei, kyllä toi on delfari. Tuolla. Mä en vieläkään näe, mutta ei se mitään.
Ei se mitään, se on nyt tänne päin. Nyt mä näen, joo. Okei. Easy. Etsi talo. Siellä on pakko näkyä. Onko tässä se mitään järkeä? Jep. Nää kuin erikoisjoukoissa olis. Oh. Vähän tänne päin. Niin Aina kun mä näen sen rannan, niin... Tää ei mene täältä oikein, katoppa. Joo, noin. Sä hoksit sen välit. Tulee tänne ja tämä tulee Sinot Nero. tänne. Sä oot ihan huippusuorittaja. Minä oon kuitenkin Pohjanmaalta. Elän minä otan huomioon sitä Pohjanmaata, kun se on niin paskaa alue. Älkää nyt hei, Pohjanmaa! Kokkola ei ole, mutta kun sä jotain Pohjanmaasta puhuit, niin heti tuli paha mieli. Se pitäisi tulla tän Älä! Ei nyt meni mun fiilis teille. Can you show us? Can you? How to type? Niin se tossa kato solmitaan noin. Thank you. Joo, Catch. okay, Yeah. that's fine. Now we understand. Se tehdään siinä. Joo. Can you help us? Do you know? Näin. Näetkö sä? Okei. Pannaan vielä tuo tuosta. Hyvä de. Joo, nyt vaan pitää pysyä rauhallisena. Rauha. Ei oo mitään kiirettä. Ei ookaan. Melkein mikään ilme. Yes. Kiitos. Gracias. Gracias. Noniin. Toimittakaa säkkiriisiä ja säkkipapuja Nueva Pueblon alueella asuvalle Botin perheelle oranssisiniseen taloon. Eli ensin meidän pitää etsiä purje. Okei, no lähdetään. Niin purjekkala. Tuolla on purjekkala. Missä? On tuossa tommonen patsas tuossa ulokkeessa. Sillä on tommonen valtava purje. Näyttää heinäsirkalta. Se on. Joo. Sehän on siinä. Se on siinä. Tani Leahan bongasi ensin sen purjekalan. En ole ikinä kuullut sanaa purjekalaa. Minä en nähnyt koko patsasta ollenkaan. Leija taas haukaa silmillä bongas sen sieltä välittömästi. No niin, siinä on varmaan friolla, on varmaan papuja ja arroz riis. Ja Nueva Pueblo. Kysytäänkö näiltä vai kysytäänkö paikallisista? Tässä olisi sitten samalla kun otettu säkit, niin... Niin kuin mä en tiedä, paikalliset kyllä tietää, mä en usko noihin turisteihin yhtään. Excuse me. Nueva Pueblo. No, Nueva Pueblo. Pueblo nuevo todo para allá. Yeah. Up here or down there? No. Here, there. Okay, see. Hyvä taktiikka. Kannattaa kyllä kysyä heti. Ei vaan juosta ihan niinku... Oranssia. Mennään vähän vielä. Pueblo Nuevo. Oranssi. Oranssi sininen. Sininen botti. Come on! Okei. Arroz. Donation. Antes yes. Y acá. Ya, okay. Y ahí tiene que coger hacia allá. Hacia la playa. La playa? Mano derecha. Siellä näkyy boksi. Please. Oho, aika korkealla boksi. Sanokaa hyvästi Tabokan saarelle ja matkustakaa takaisin Panaman kaupunkiin, etsikää laiturilta seuraavan vihjenne. Suunnatkaa lauttalaiturilta ja ottakaa laiturilta saapumisjärjestyksen mukainen vuoronumero. Okei, kuitenkin vuoronumero. Et pitääkö tää ehkä, jos mä eka vedän täältä niinku ympäri, sit se pitää olla sillai. Se menee jotenkin siitä niinku yli ja sitten kato, siinä on joku tommonen niinku, että se menee tuolta niinku yli. Aurasu. ¿Cómo eso? ¿Eso? Muy bien, gracias. Hyvä, että ne auttaa. Hyvä de. Se on muskulosa. On hieno kori, saatanan tiukka. Hola. No hyvä. Nyt ne on kolmantena. Magnifico. Yes. Hyvä de. Saat kova. Muchas gracias. Yes. Thank you so much. Hyvä. Gracias. Sitten mennään. Yes. Hyvä de. Yes. Sitten mennään. Hyvähän, tossa on sun juoma. Gracias. Muchas gracias. Gracias. Etsikää saarta purjekala ja toimittakaa karibialaisten perusruuna-ainekset riistipavut Botin perheelle. Niin, ja nyt ei juoskaa, älkää kävelkö vaan. Yes, go. Okei, No nyt lähdetään. mennään. Ihan kiva, että ei nyt olla vikoina. Että pääsiin Matias ja Elias ja sinne vielä pipertämään noita helmiä, että pienillä eroilla mennään, mutta nyt vois kyllä niin lähteä tuonne kärkeen ottaa vähän hanakammin kiinni.
Haluatteko te 1 senttiä? Joo, etsitään vaan. Minne? Täällä. What? Yeah. No boat. No boat. Ai ei Purjet kala. Pitäisikö mennä tätä yläkautta? Mä veikkaan, Haluatteko te mennä yläkautta, mennään alakautta? Joo. Ei. Iltaa, jos näkyy. Joo. Eikö sanonut, että ylös? Joo, sinne päin. Ylös. Hello. Hello. Nyt päästetään autoon. Strada auki. Eteenpäin. Otetaan ne mukaan ja lähdetään koittaa kelpaisu. Tää on nyt ollut semmonen käsittämättömän Oho. Ensimmäisestä viimeiselle sijalle. Aina nämä mun tehtävät on tämmöistä säätämistä. Hitto sentään. Yes. Niin. Ja sit mennään Suomeen. Kun mä olisin halunnut päästä googlaan purjekala, niin näkis miltä se näyttäis. Sorry. Älä kysyks vielä täältä? Tässä purjekala, saakeli. No huutakaa niille. Ihan saakelin iso. Oho, kerrankin ne auttaa. Yes. Pake, tuu tänne! Pake! Täällä! Yes, hyvä! Kiitos! Kiitos! Video. Hyvä, loistavasti. Oho. Sitten se oli Se on joku sinistä ja oranssia. Jaksatko kantaa niitä? Joo. hetken aikaa. I'm so sorry. Miksei Metti kanna mitään? Suoraa tietä. Pus. Otas mä sen toisen säkin, Hanna. No ehkä joo, se olisi ihan jees. Sori, mä unohdin. Löysimme. Löysin. Okei. Mulla on jotain sinistä ja oranssia. Tuolla. La familia bot. Okei. Gracias. La mano derecha. Okei. Okei, gracias. La playa. Elikkä rannalle. Okei. Tuolla on meidän numerot. Loistavaa. Saispa tän lauttamatkaa etumatkaa. Okei, eli se tarkoittaa, että ne varmaan pitää odottaa siellä sit jotain vähän aikaa. We are the next one. Second. Suunnatkaa lautta laiturille ja ottakaa laiturilta saapumisjärjestyksenne mukainen vuoronumero. Ja lähetään. 2 piltää Gato. Näin. Aurinkoista vielä eteenpäin. Familia Bati. Loppu. Jätkät perkele. Jätkät. On tää aikamoinen haikki. Tuolla pilkuttaa joku. Yes, see! We're coming! Senor! Hola. Frijol. Tänne. Sinne se. Muy bien. Gracias. Sigan recto la mano derecha, tiene que poder ir recto a la playa. La playa. Vale. Mikä paikkaa? Upea. Mutta Ade ja Paulus. Hup. Okei, nyt pitää mennä kolmen päästä. Ade! Sinioranssi! Yes. Hyvä. Hola Bati. We have some food for you. Okei. Recto la mano derecha, directo a la playa. Playa. Wow, mikä spot. Hienot paikat. Tabokan saarelle ja matkustakaa takaisin Panaman kaupunkiin, etsikää laiturilta siellä vihjeenne. Okei, sit mennään. All right. Hyvin meni saarella. Me ei tehty mitään virhettä. Rauha. Tarkkuus. Se on siinä. No toi ei ole nyt varmaan nykyaikaa. Kyllä, juuri näin. Mä veikkaan, että Metti ja Hanna kiskasee Leasta Karinasta ohi. Saattaa taistella siitä lapusta. Ne heittäytyy sinne. Totta. Tai ehkä ne pääs lähtee jo. Juoksee ohi. Kyllä. Tossa menee Lea ja Kaarina. Arkaa! No niin. Missä se on, Kaarina? Tuolla. Annetaan mennä. Mene vain. Okei. Kaarina. Ne ei ottanut sitä numeroa. Mentiinkö me ohi? Ei siellä oli ne numerot. Näin se.
Juoksu palkitaan. Ylpeyskä lankemuksen edellä. Joo, mutta me ollaan samassa kuin te. You better watch your back. Mulla alkaa mennä kuppiin. Ei. Mitä siellä lukee? Metin niinku attitude on kyllä varmaan kilpailun törkein. Me tultiin taas tuota toista. Quattro. On aika tarkkaa, että tähän on riittävä määrä lankaa jätetty. Että Tuntia 40. No niin. Aika kaunis on. Gracias. Gracias. Onpa tuskien tie. Ollaan tukevasti hännillä. Joo. Nyt on vähän heikko fiilis, mutta katsotaan mitä. No, hei, tästä menee. Riisiä vaan Jatkakaa. perheelle. No niin, meistä tulee sitten ruokakurireita. Tässä on sailfish. Eiks toi swordfish? Jäi. No ihan sama. No niin, yksi molempia. Säkki riisiä ja säkki papuja. Back here. Toinen tiesulku. Kumman huipulla ei tuule. Faija tekee. Niin mikäpä olisikaan parempi tapa ihastella kaunista Panamaa kuin yläilmoista käsin. Point Panama on viihdekeskus, joka sijaitsee pilvenpiirtäjän katolla kerroksessa 37. Se on kuuluisa 150 metriä pitkästä vaieriradastaan, jonka toisessa päässä valitettavasti sijaitsee tämän tiesulkutehtävän seuraava vihje. Nyt tiimien täytyy päättää, kumpi lähtee vaijeriradalle. Mut eihän tää nyt oo paha. Eihän tää oo ollenkaan. Eihän tää oo paha. Osta kiinni tästä! No, mut ei se pelkänyt. Katolta toiselle ja paikallista etapin päätepiste. Sun pitää sitten chiikota. Okay. Tuolla on taksei. Yes. Can you drive us to Point Panama? You know the place? Okay. Hamivia boti. No varmaan noi on nyt juossut niin kovaa, että... Me ollaan 10 minuuttia perässä. Ehkä Mimosa ja Pati lähti kyllä toisella laudalla. Naulu, numero. Tässä on tää numero. Mä otin sen jo. Ai ei olekaan numero, se olikin lippu. Perkele. Ketäs vastaan meidän heads-up jo? Te ette saa tippua. No me saadaan tippua, se oli... Ette saa tippua. No me todellakin saadaan tippua. Ette saa. Mun mielestä on tärkeämpää, että te ette tippu. Ei, me todellakin voidaan. Tällä hetkellä se ei ole tärkeää. Tällä hetkellä se on oikein hyvä ratkaisu. Tällä hetkellä se oli... tärkeää, kun te ette lähde pois täältä oikeesti. Älä sitten. Pitää Lea oikeesti itkettää. Se on ihan hyvä. Siis siinä vaan kävi silleen, että me vahingossa riuptastiin se naru paskaksi heti alkuun. Paina sen lanko hajalle. Mut, what? Se on ihan fine. Oho. Oli vähän kauheeta. Kyllä me selvittiin. Missä koru? Loistava. Nyt on lauttamatka ja sitten meillä on heads up nyt Ade ja Pauluksen kanssa. Joo. Me lähdetään samaan aikaan siitä katsomaan, että kummalla se jalka nousee. Oi. Gracias. Noi on nyt kyllä aika kauas. Tai niillä on niinku hyvä etusija tossa. RT-kerros. RT. 38. Niin se oli oikeastaan siitä kiinni vai, että missä järjestyksessä se lähtevät. Aika monta nappia. Kuinka korkealla? Aika korkealla. Bra Gorde. Time to go. See you later. Det går bra. Aika mahtavaa. Ton mä voisin tehdä. Oi! Siellä se menee jo! Come on, come on, come on! Yes! Niin tossa ne olis nähnyt sen. No niin, sieltä se tulee sinne se meni. Fine. No problemo. Kerran vielä, kerran vielä! Koska vaan uudestaan. Ja se on vaan vauhtia, kun siinä ei tarvinnut tehdä mitään muuta kuin vaan Niin. chiigailla. Satuin huomaamaan tuolla tommosen maton. Se oli onnistunut. Ajattelin kanssa. Nyt ole reitti-info suoraan. Ei! Etsikää Biomuseon läheiseltä aukiolta jättimäinen Higueron puu ja ottakaa dominopalikat haltuun. Mä luulin kanssa, että tää oli Oi! Kadunkulmasta kovaa huutoa.
on todennäköistä, että siellä pelataan porukalla dominoa. Ei, oli paljon aikaa vielä. Ui. Ja sosiaalinen liima. Ja tässä tehtävässä tiimit pääsevät leikkimään dominopalikoilla eli luilla, kuten niitä Panamassa kutsutaan. Tehtävänä on muodostaa dominoefekti kaikista pöydällä olevista palikoista. Ja mikäli palikat kaatuvat järjestyksessä ensimmäisestä viimeiseen, tiimi saa seuraavan vihjeisen. Excuse me, do you speak English? Do you have Google? Can you help us a little bit? We need to find Biomuseum. Lähdetään tästä. Pitää taksi, osanko me piti pakka? Taksi? Yes. Ja no nyt täten tietää, minne pitää mennä. Ihan hyvä. Sillään aika hyvä, että toi tehtävä nyt näytti, että minne tulette takaisin. Jessin. Kumman huipulla ei tuule. Se on minun. Mun on pakko tehdä. Sulla on niin monta. Teenkö? Jos sä oot valmis, se on korkea tehtävä. Laske vajeriliuulla katolta toiselle ja paikallista päätepiste. Jesus fucking Christ. Taksi. Taksi. Do you know where's Point? The point, yes. How much? Point, Panama. How much? $15. $15. That's Point, Panama? Yes. Okei, on se taksi oikea taksi. Okay. This is... Here is fine. Perfect. Here is fine. Hyvä. Gracias. Alright. Joo. Nyt pitää olla niin tarkkana ja rauhalla. Okei, pystyy. Se nopeutti niiden palikoiden laittamista. Mä lähdin sieltä sisäkierteestä ja sä lähdit sieltä alusta. Ja sitten me pitää sanoa domino. Okay. You can do the honors. Oi. Katsotaan, jos menee ensimmäisenä. Okei. Kaikki meininki. Thanks. Eiköhän me taas seuraavalla. Tiesulku. Kumman huipulla ei tuule? Anna se mennä. Okei. Haluatko sä? Mä voin tehdä. No minä otan. Hyvä. You are fast, no? Yeah. Yeah, great. Good. Are you rapito? Oi! Okei. Alku on meidän... Ei niin totta. Se meni vähän niin kuin vinoon, niin se ei saanut sitä seuraavaa. Mä luulen, että se oli hyvä, että me otettiin se Joo. ikään kuin tarkemmin sinne sisäreunaan, koska muuten... Tää on vähän tiukka tää mun kurvi. Ota täältä yksi pala sinne. Tasoittele ne. Laske vaijerilla katolta toiselle. Laske, niin onko se vaan niinku joku... Joo, se sut laitan. Se on semmonen zipline. Jeez, tää on varmaan magee. Se tulee olemaan aivan niin onnellinen sun puolesta. Oi, hurjaa. Thank you. Hello, hi. Thank you so much. Niin, mut nyt ei ne saa lähteä, koska ne ei ollut... No me tähän jäähän. Where is it? Where is it? Point Panama, where? Point Panama, where? Christ. Sorry, mister. Sorry. Is that Point Panama? This is point. Okay, no niin. No niin, hop. Uskalletaanko me lähteä tällä? Domino. Tiukka. Meneekö? Hyvä! Thank you. Muchas Gracias. Eikö se reitti-infoon? Suunnatkaa Kipin Kapin vaijeriliuun paljastamalle etapin päätepisteelle. Amazing Race Suomi-tiimit ovat matkanneet tänään maalla, merellä ja ilmassa. Ja seuraavaksi heidän täytyy löytää tiensä Mirador del Pacifico-puistoon, jonka he ovat nähneet yläilmoista. Pian nähdään, ketkä astuvat tälle matolle ensimmäisinä ja mikä tiimi jää viimeiseksi. Otetaan tosta seuraava käbi. Joo. Taxi! Yes. Ekalla yrittämällä. Perfect. You know Point Panama? Point Panama. On the other side of the road. Okay. Okay.
Yes. Nyt näyttäkää Google Mapsilla. Mokausmahdollisuudet. Ai luoja. Yes. Apua. Hyi kauheeta. Apua. Sori, mä en voi tulla sunkaan, mutta sä pärjät superhienosti. Mä en oo ite niin tällainen extreme-lajien ystävä ylipäätänsäkään, niin mulla ei oo kokemusta niistä niin paljon. I'm scared. Don't worry. Like this? That's okay. I can't. Relax. Vaikuttaa ihan todella mahtavalta. Gracias. Kade, kolmosia. Jumalauta. RT. Joo, se on nyt Joo, se on painettu. Nyt ne tiput. Is this safe? It's really safe. Where is and like this all the time? They will take me from this side, right? Right. Okay. Number 3. Okay. 1, 2, 3. No voi, hyvin menee. Ehkä hän katsoo nyt sivulle. No katso toiselle puolelle. Oh my god. Ai. Oh my god. Apua. Se oli niin hyvä. Se on tuon rannassa. Mennään. Let's go. Let's go. No, mutta ei. Onnellinen ja ylpeä, että mä ylitin itteni ja pääsin niin nopeasti tekemään sen, että ei tullut siellä ylhäällä semmosia jännitystä. Ja sitten tulee, että oho, tehtävää. Todella cool. Aivan, mä oon niin ylpeä. Reitti-info. Etsikää Biomuseon läheistä aukealta jättimäinen fuengaropu ja ottakaa dominopalikat haltuunne. Noniin, ei lopeteta vielä. No ei Heikki, siellä seiso. Tuo on hirveet. Oliko? Mut mä pelkään korkeita paikkoja. Lay on the earth. Pitääkö tuolta tähyillä Hyvä jotain? metti. Pitää. Sieltä Pitää pitää löytää tähyillä. se missä on päätepiste. Tsemppii. Tsemppii. Do you speak English? No. Kysyksä häneltä? Vamos a Biomuseum. Let's go, vamos. Lea, vedätkö sä? Tsemppiä. Jännittää niin perkeleesti. Hyvä Paulus! Kiitos. Paulus, jumalauta. Loistavaa! Muista, poistut vaan sun sielusta ja ruumiista hetkeksi. Taas se faija painaa. Kohta näkyy. Heikki! Matto! Heikki! Matto! Bang! Yes! Mä oon niin iloinen niiden puolesta. Ne on ollut ihan niinku ensimmäisestä päivästä mun suosikkitiimi. Kuin myös. Minkälainen päivä teillä on ollut? Tosi kiva. Teillä on ollut todella mukava päivä. Teillä on kaikki kivaa ja ehkä siksi te olettekin tänään pari numero 1. Pieni oletus, mutta mitään ei tiedetä ennen Heikki Paasosen. Oikeastaan meillä oli se ajatus, että pitää vaan 2 kertaa olla ykkösenä. Eka etappi, saada expresspassi ja finaali. No, nyt meidän pitää olla 3 kertaa ykkösenä, koska tänään kaikki vaan meni niin sutjakkaasti, että päädyttiin ykkösiksi. Is it safe? Safe. Enjoy the view. Whoa, motherfucker! What's happening? I thought it would never stop. I thought it would never stop. Olihan sairas. Hyvä. Oota, tässä on varmaan postilaatikko. Mä löysin sen. Tästä. Hyvä. No. Mitä vielä tulee? Vielä? Biomuseo oli se väri. Joo, Biomuseo. Ei ole varmaan kauhui. Biomuseo, se on aika museo on kauhui. Biomuseo. Tiene varios colores. Many colors. Okay. He knows? $10, okay? $10. There we go. Hei. Me ollaan silti vitosina. No niin. Kävi vähän niin kuin me pelättiin, että toisten hissit oli nopeampi. Ei hissit kuin taksit. Mitä nää nyt? Loistavaa! Hyvä Leija! Käyttäkää silmänne, kattokaa ympäri. Hän katsoo vaan suoraan eteen. Ehkä hän ei nähnyt sitä päätepistettä. Sä menit joku tiukka paketti. Joo, niin ne käski mennä jalat ylös. Mä ajattelin, että jos mä yhtään lörtsähän, niin mä pysähdyn siihen keskelle, Tosi tiukkana. keskelle roikkumaan ikuisiksi ajoiksi. Ottakaa dominopalikat haltuunne. Eikä tänne tankille. Rapido, por favor.
Muchos rapido. Ei. Hän päätti ruveta sit tankkaamaan. Oikeesti mä en enää pysty näihin päiviin. Siis tää on niin... Tankkaako se autoa vaan vai keksii jotain renkaillekin? Koska me vaihdetaan kyllä taksiin, jos se alkaa nyt korjaan tätä. What are you doing? Everything okay? We're in a race. We have to go fast. How many minutes to the museum? How many minutes to the... We are going to the Biome Museum. Three. Se sanoo 3 minuuttia. Se 3,4 kilsaa. Niin aika hevi olisi lähteä painaa. Olis joo. Älkää juosko. Mä rakastan tätä musiikkia. Sen on insinööri rakentanut. Se on hyvä. Siihen voi luottaa. Etsikää Biomuseon läheiseltä aukiolta jättimäinen higueron puu ja ottakaa dominopalkat haltuumme. Meillä ei massia. Meillä ei massia. Onko meillä yhtään massia? Ei, mä annan kaikki sen. Asia kunnossa. Me mentiin semmoiseen jekkuun, koska siinä luki, että menkää tonne ja kattokaa maali. Niin me siinä kohtaa todettiin, että okei, me ollaan tuossa maali, että voidaan antaa sille kaikki rahat sille edelliselle kuskille. Ja niin me tehtiin. Onks teillä rahaa? Meillä ei ole yhtään rahaa. Eikö? Meillä on 0 rahaa. Onks teillä ollenkaan rahaa? 20. Onks teillä yhtään? Teillä on 20. Ei! Jes. Me yritetään päästä 10 molempiin suuntiin. Me soitetaan teille taksi. Biomuseum. Me tiedetään missä se on. Se on pari kilsaa tuonne, me ajettiin sen ohi, se oli matkalla. Tossa on taksi. We have very little money. We have $20. Is it possible to get to Biome Museum and back with $20? Please, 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 please. Make it happen. You are the perfect man. No tää oli nyt se, että nyt Eeva-Kaarina ja Lea, ne tippuu. Sano, että ei ota ketään muita kyytiin. No, sano, Hanna. Se odottaa meitä. If there's any other teams, can you wait for me and her? Thank you so much. Hola. Mihin Mikä mennään? me otetaan? Noniin. Lähdetkö sä tuolta toisesta päästä? Vitsi, kun mä en oo pelannut dominoa ihan hirveästi, niin mä en tiedä. Me ollaan kyllä pienenä niin kuin tehty tosi paljon. Mut kaikki palikat on erilaisia. Joo, tuossa on se, yes. Tuossa on merkki. Sen jälkeen. You wait us here? And we pay you good money. Is that okay? Oi. Yes, wait here. Hyvä. Hola. Hei kamut! Moro. Ainakin ne on iloisia nyt. Onko se joku semmonen, että näyttää olevan järjestys? Muistatko Mun mielestä tässä vaan lukee, että pystyy, niin ei siinä lukenut. Jos on pystyyn, niin ei ole tavallaan varmaan mitään väliä, kun me pelataan sitä peliä. Domino! Kumpi tekee? Yhdessä. N, Y, T. Aha, kiva. Over there. Siellä kyllä. Nyt jos saa ensimmäisellä ton, niin lähtee nopeasti menee. Yes. Sitten mennään tekemään nopein domino. Anna tuolta päästä. Siinä mitään logiikkaa järkällä. Aloitetaan sisästä. Älä heilta pöytää, älä koska. En heilta. Mä veikkaan, että kun semmonen 2 sentin väli on aika hyvä. Nyt ei Hanna lähdetä nysväämään. Nyt laitetaan tää jotenkin. Mikä? Sä kosket siihen pöytään ihan oikeesti. Mä teen sen yksin seuraavaksi. Noniin. Mikä stressi? Jotenkin minua epäilyttää, että mä en ehkä ole oikeassa suunnassa. Mä en yhtään tiedä, tultiinko me muka tämmöstä. Ehkä me ollaan nyt menossa ehkä Kiinaan. Ehkä Kiinaan mennään. Tossa. Yeah. You get $20 if you wait and take us back. Yes. Okay. Yes. Joo, okei, ne tuli sinne. Nyt se on kiinni siitä, että kuka saa sen vaan nopeasti. Tuomitaan tää luvan. Tiimi saa kaataa. Okay. Annetaanko palaa? Ei se mene. Oi! Ei! Okei.
Miten kauan ne on siellä? Together, together. Like this. Let's go. 3, 2, 1. Sori. Katsoppa, kun tää, jos esimerkiksi näet tosta, no toi kaataa vielä ton, mutta toi kun kaatuu, meneekö se tosta ohi? Tässä varmaan jotain taitoakin on, mutta mä en tiedä mikä. Sekä että. Ongelma on se, että tän niin laskeminen, että millä välistyksellä vedetään. En mä luovuta ikinä, mutta nyt on silleen, niin kuin, että jos tää on tässä, niin sitten tää on henkisesti niin kuin ready. Aade ja Paulus. Mä osaan laittaa tommonen peräkkäin. No shit, kaikki osaa näköjään. Tää on tosi vaikea asento. Mä menen polvilleni kohta tähän. Taisko hakea tuoli just? Niin. Kyllä me tää saadaan, hei. Kyllä me tää saadaan. Totta kai me saadaan tää. Domino. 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 Oi. Sanoitte eka. Sanoitte eka. Aivan oikein, sanoitte eka. Sori. Annappa välihalli. Kustannettiin teille kaikki teidän meidän rahat. Jää ja rupee Anteeksi. Evias, tuu painamaan nyt. Anteeksi. No niin. Te olisitte vieläkin tuolla radan varressa. Evias, tuu. No niin, tehkää. No niin, me tehdään tää. Nyt on leffa. Tietäis mitä? Olisivat antaneet niiden mennä edellä. Jaha, okei. Suunnatkaa kipin kapin vairiliuun paljastamalla etapin päätepisteelle. Hei. I'm so sorry. Thank you. Okay. Domino, do you believe now? I believe. I always believe. Kom igen. Anna vauhtia. Te saatte nyt. Thank you so much. Thank you for believing in us. Thank you. Annetaan vaan yellow. Joo, voin panna, joo. Domino. So, go ahead. Thank you. Oi. See you. Have a nice game. Thank you very much. You are very supportive. No toi oli kyllä hyvä, koska ne oikeasti antoi rahaa. Me ollaan annettu kaikkimme tässä pelissä ja se it's fine. Älä nyt! Päästään kotiin. Älä nyt! Yes. Noniin, Domino. Niin, ja nyt lähtekää nopeasti. Mä en enää ikinä pelaa dominoa, sen takia. Se kyllä joka Mä vannon. mökille. Ei. Mökkilahja. Ei. Mökkilahjaksi mä Ei. ostan. Ei. No. Great. So much. Thank you. Sorry Nyt. for the delay. Reitti-info. Älkää alkaako sille viimeisen pakottinen kisa voi päättyä. Älkää ottako meidän taksiin. Metti ja Hanna meni meidän ohi jo. Ne jotenkin aukas sen kuoren Simsalabin ja ne meni meidän ohi. Muy rápido. Hombre, sí señor. Okei. Elikkä meillä ei ole enää taksia. Meidän taksi on mennyt. Meidän taksi on mennyt. Heippa. Oliko se siinä nyt? Nyt on uusi taksi. Aivan hirveä päivä. Eikö ne sanonut, että odota täällä? Sen jälkeen me ollaan niin velkaa. Me ollaan niin velkaa kaikki. Niin, me ollaan velkaa Kaarinalle ja Lealle, me ollaan velkaa taksikuskille. Joka odotti meitä täällä ja käsittämättömän ajan ja on silleen, että ei mitään. Tulee vähän paha mieli. Entä tällä reissulla on monessa paikassa ollut silleen, että meidän elämässä on kaikki tosi hyvin. Ihan käsittämättömän hyvin. Ja sitten tällä reissulla näkee paikkoja, jotka ei ole hyvin kaikilla. Ja sitten se tekee meidän vielä
niinku hyödytään siitä, että kaveri venää. Mua hävettää niin paljon tää taksikuski on venonut meitä. Koska niinku ei oo helppo maailma. Hei. Yes, no niin. Siinä. Mä ymmärrän ton. Do you know the big yellow ball? In the city center. Yeah, we are going there. Tässä on Rallikosken vika. Do you know Michael Schumacher? Fast, good. Ota, sanoit, että hidastaa. Hey, there, go there. Here, if we can stop. So, yeah, thank you. Yes, very good. No joo. Muchas gracias. Muchas gracias. Magnifico. Where's the flag? Tuolla, tästä vaan. Maali näkyy, sit saa juosta ja vaatuu. Okei, kuka tulee nyt milloinkin? Okei, joo. Käykäähän siihen. Noin mä ymmärsin. Tervetuloa 8 etapin päätepisteelle. Mä meinasin ruveta kääriin mattoa jo, että mä ajattelin, että olette lähtenyt jo kotiin. Vähän oli semmonen fiilis kyllä. Kävi mielessä, että jos vaikka lähtisi. Hyvä vaikea päivä. Oliko? Joo. Aivan kaamea päivä. Hei, päästään. Tehkää vähän hyvä. tulkaa tähän. Missä? Hei! Miten on mahdollista? Jäbät, onneksi olkoon. Te olette mukana pelissä. Te olette sijalla 2. Te voitte lähteä huilimaan. Tää vaatii paljon terapiaa, että me päästään yli tästä, mitä me ollaan tänään tehty muille ja itsellemme. Ja sitten me mennään ihmettelemään, että mihin hemmettiin Patti ja Mimosa katos. Jäätävän pitkä päivä. Tosi pitkä päivä. Yes. Hyvä. Se niinku teleportaamiskyky. On meillä. Me tultiin taas maalin takaa. Tervetuloa 8. etapin päätepisteelle. Vitsi mikä päivä. Ihan älytön. Päivä on kääntynyt illaksi ja ilmeisesti dominopalikoita on roplattu aika huolella. Mä en enää ikinä pelaa dominoa, vaan protestina. Se oli niin kauheeta. Se on vissiin varmaan. Tää on lupaus. Te olette sijalla 3, te olette sijalla 4. Molemmat tiimit pelissä mukana, onneksi olkoon. Te olette ansainnut huili. Onneksi olkoon. Hyvä kamus. Tässä pelissä voi tapahtua ihan mitä vaan. Ja onneksi kirmattiin, onneksi ei luovutettu, ei millään. Nyt on niinku isommat vaihteet silmässä, että kyllä sen huomaa ja toisaalta se on niinku pelihenki, ettei siinä mitään. Okay. Yes. And here is your $5. Voi ettäs. Mua harmittaa eka kertaa nyt niiden puolesta, koska ne auttoi noita tyyppejä. Tervetuloa 8. etapin päätepisteelle. Kiitoksia. Kiitos. Onko ollut rankka päivä? On ollut. Pitkä päivä. Joo. Mennäänkö pelaa dominoa tämän jälkeen? Ei mennä. Enää. Ei mennä. Ymmärrettävää. Hommat oikeastaan aika putkeen, paitsi taksit. Mut Helminalan hommelissa, kun se aloitettiin, niin me oltiin ykkösiä. Kyllä. Hetken ykkösiä. Se oli ihmeellistä. Nyt kuitenkin 4 tiimiä on tullut maaliin ennen teitä. Kyllä, se me tiedettiin. Mutta teillä on joku ihmeellinen taito olla viimeisiä silloin, aina kun ketään ei putoa. Älä sano. Miten on mahdollista? Miten on mahdollista? Pysykää mukana, mä uskon teihin. Nyt menette huilimaan. Mä en tiedä, jos on nyt niin, että tuotanto kattoi, mitä ne teki. Koska on tosi outoa. No ja, tai sitten nehän on kuitenkin lentänyt nyt sinne, niin. Mikä alkupäivälle? Uskot sä, että saadaan kenkä tehtyä? En oo kyllä tämmöstä niinku suolistushommaa tehdä pelaleena. Sano mikä ei lähde, niin mä tuun tuon harjakasta. Miten tää voi olla? Miten noi aina saa ongelmia? Abongalle laiskiaisi. Hei! Oi. Nyt on kyllä tosi jännä paikka. Voi wow. Mut hei, kiva, että seurasit ja nyt voidaan vaan odottaa sitten seuraavaa jaksoa. Se tulee kyllä täällä mun kanavalle ihan parin päivän päästä. Mutta hei, Amazing Race -fiilillä mennään ja nähdään ensi kerroksella. Moi!